Eli kuinka korjata kuvaputkeen, tässä tapauksessa tietokoneen monitoriin, kiinni palannut kuva. Tai siis, että sä voi olla, että kiinni palaaminenhan siis johtuu siitä, että sama kuva on kauan aikaa samoille pisteille, niin se palaa siihen ruutuun kiinni. Ja sekin on, että onko se ollut kuinka paha, että niinku, no tässä minun taustakuvaani on sen aiheuttanut. Siinä on kirkasta ja tummaa. Kun avaamme jonkun tämmöisen, niin sen kamerassa ehkä näy varmaankin vilikkumisen takia, mutta tuommoiselta alueelta niin on semmoinen tummempi läiskä, se haittaa tosi paljon varsinkin lukee jotakin, saatanaa, lukee luettaessa. Niin sitten tietokoneessa niin se on hyvä, että kaikki tiedostot yhteen kansioon, tai no, tai siis ei mitään siis perinä. Tietokoneesta valitaan start, kaikki tiedostot, lisäjutut ja MS Paint. MS Paint, tai kun mulla aukeaa sitä mun toiseen näyttöön, MS Paint ja sitten valakoneen ruutu, tallennetaan se. Sitten hiiren oikeanpuneen näppäin, ominaisuudet. Työpöytä. Valitse. Sitten mennään sinne, niin missä se on se kuva. Tässä tapauksessa on tämä. Valitaan se. Sitten tuosta asennosta laitetaan se venytetty. Sitten laitetaan up. Noin. Nyt minulla on täysin valkoinen taustakuva. Mutta jos sinne, että näin nämä kuvatkin palaavat tuohon kiinni. Sen takia painammekin hiiren oikeapuolista näppäintä. Tai siis painamme Ctrl, Alt ja Del. Että saamme tehtävien hallinnan. Sitten painamme sieltä Processit. Ja etsimme Explorer, EXE. Explorer. Siinä on meille Explorer. Hiiren oikea näppäin ja lopeta prosessi. Kyllä. Nyt kaikki kuvat ja muut on kadonnut näytöltä. Ja meillä on täysin valkoinen näyttö. Tämän jälkeen menemme näytön asetuksiin. Ja säädämme kuvan mahdollisimman kirkkaaksi. Sitten vielä hiiren kursori niin kauas reunan, että se ei näy. Sitten annamme näytön olla näin vaikkapa yön yli. Aamulla vain se sammutetaan. Aamulla sammutetaan näyttö ja annetaan sen olla näin about tunti. Sitten sen käynnistää. Näytön käynnistyessä olisi pitänyt kiinni palaamiseen jo kadota. Tämä on aika tehokas keino siihen niin. Ja tietokonettakaan ei tarvitse sammuttaa, että saamme nämä takaisin. Vain Ctrl, Alt, Delete.
laitamme applications tai tämä ensimmäinen. Tämä on englannin kieltä vähän hankala. Uusi tehtävä. Sitten menemme asemalle, johon menemme omalle tietokoneelle. Asemalle, johon Windows on asennettu. Windows. Ja etsimme sieltä sitten Explorerin. Tämän näköisen jutun. Ja klikkaamme sitä. Ja OK. Nyt kaikki kuvat ja näin on takaisin. Ja sitten taustakuvankin saa takaisin painavalla vain piirrän oikeanpuolisen näppäimellä ominaisuudet. Sitten työpöytä ja vaihtaa sen alkuperäisen. Näin.